tervetuloa iReady videoblogiin. Ollaan haastattelemassa Ehasa ry:tä Vihtijärvellä. Ja ketä meillä on Ehasa ry:stä paikalla tänään? Eli hallituksen jäsen Sebastian Preusner. Varapuheenjohtaja Tahvanainen. Yes. Kiitti pojat haastattelusta. Ensimmäisenä kuitenkin, mikä on Ehasa ry? Niille, jotka ei tiedä. No, Ehasa on lähtenyt tuolta Helsingin Itä-Helsingistä, jossa järjestettiin alun perin viikonloppupelejä sen nimen alla. Ja siitä on sitten muutaman originaalisen perustajien jäsenen myötä sitten siirrytty tapahtumiin. Ja sitten se Ehasa lyhenne tulee sanoista East Helsinki Airsoft Association. Ja sinänsä sillä nyt ei ole enää mitään tekemistä sen alkuperäisen nimen kanssa, mutta se on se mitä ollaan käytetty. Milloin tämä tapahtumajärjestäjä Ehasa oikeastaan syntyi sitten? No, 2011 järjestettiin ensimmäinen peli täällä Vihtijärvellä nimellä Dusk of the Dead. Se oli tämmönen, saatiin sitten vähän Akaan suunnalta Krausenbergin tämmöistä zombitapahtumista, niin vähän motivaatiot siihen ja sieltä oikeastaan lähdettiin saman tyylistä järkkäämään ja siinä on joku 70 pelaajaa ja se nyt meni silleen miten meni, mutta se järkettiin täällä ja sen jälkeen ollaan sitten Strawberry Hillsillä vissiin jatkettu siitä ja pikkuhiljaa sitten edetty omiin muihin tapahtumasarjoihin. Jep. Ja tänä vuonna on tulossa Carrington 3, mikä on varmasti omalla tavallaan taas tärkeä tapahtuma teidän historiassanne. No joo, Carrington 3 nyt jatkaa siitä mihin 2 jäi. Poistot ollaan vaihdettu pelioloitto, niin MC, mikä on vähän paremmin palvelee niin kuin meidän tarkoituksia ja sit siinä mielessä se on helpompi infrastruktuuri järjestää tapahtumia, koska sieltä löytyy sähkövesi, kaikki tulee seinästä. Kun sitten taas täällä me joudutaan vesi tuomaan muualta, sähkö me joudutaan tuottaa aggregaateilla. Et sinänsä se on helpompi alue meille. Joo. Okei. Mikä sitten oli se, että ajoi teidät tällaisen järjestämään, että te järkkäätte pelejä useamman kerran vuodessa ja tämmöisiä isompia ja pienempiä tapahtumia? Miksi te? No, varmaan johtuu ehkä enimmäkseen siitä, että kun huomattiin, että on tarve peleille. Haluttiin itse pelata jossain, mutta ei ollut pelejä tarjolla, ajateltiin, no järkätään sitten itse niitä. Hyvin harvoinhan näissä pääsee pelaamaan niin kuin organisaattorilla olisi, että Carrington on nyt harvinaisjärkkuu, koska siellä tavallaan se organisointi tapahtuu sen pelaamisen yhteydessä, mutta niin tämmöiset yöpelit ja muut, niin kyllä se aika pitkälti huomioon-livessä menee se aika. Joo. Miten te sitten näette, että erotteko te millään tavalla näistä muista järjestäjistä, mitä Suomessa on ympäri Suomea? Onko jotain teidän tiettyä tyyliä, mikä kaikki tietää? No, lähtökohtaisesti varmaan, miten erotaan muista, niin pyritään aika pitkälti ottaa tämmöistä tekniikkaa myös mukaan meidän tapahtumiin. Et niin kuin tässä tapahtumassa meillä on lippuboksit ja ilmoittautumisjärjestelmiin ollaan panostettu paljon. Pyritään tarjoamaan pelaajille radiot. Siinä tavallaan niin kuin, se vähän tietysti riippuu aina tapahtumasta. Et osa tapahtumista me selkeästi enemmän tavallaan vedetään fokuksena niin kuin mättöpelit. Ja myös sit isommista tapahtumista meillä on helpompi tavallaan rahoittaa yhdistyksen toimintaa. Ja sillä taas jälleen mahdollistaa muita tapahtumia. Esimerkiksi tämä Carrington-tapahtuma, niin ei se tuota niin paljon kuin se kuluttaa periaatteessa, että siihen me joudutaan keräämään muilta tapahtumille pieni määrä rahaa. Ja sitten samoin meillä oli tämä ryhmätaitokilpailu tuolla Ilveskalliolla, niin siinä oli sama juttu. Eli ne ei ole semmosia niin sanotusti, niin se joutuisi nostaa pelimaksu niin hirveän kokoisiksi, että saataisiin rahoitettua se kaikki mitä me sieltä pystytään tarjota. Niin yleisesti me tasoitetaan sitten kaikkien, meillä ei ole sillä tavalla, no miten sanoisin, ei ole tapahtumakohtaista budjettia. Vaan meillä on enemmänkin semmoinen toimintakohtainen budjetti, että me päätetään, että järjestetään tänä vuonna vaikka 10 peliä. Ja sitten me vaan katsotaan se, että paljon jokainen peli tulee maksaa sen mukaan, sitten määritellään muut pelimaksut. Joo. En mä tiedä, sivutinko mä vähän kysymystä siinä, mutta Ei se mitään. Just, minkälaisia, teillä on kuitenkin peleissä kaikenlaisia proppeja, paljon räjähdyksiä, valoa ja ajoneuvoja on nähty ainakin ja just tätä elektroniikkaa. Mitä odotetaan Carringtonissa? Mitä tullaan näkemään? Voiko paljastaa vielä? Mitä tullaan Carringtonissa näkemään? No, ajoneuvopuoli meillä on siellä mun mielestä ihan hyvällä mallilla. Että meillähän on itse asiassa, voi vaan mainostaa samallakin, että on sellainen diili, että jos sinne tuo tämmösen, ei tarvitse olla edes kilvissä auton, vaikka siirtokilviltä auton sinne ja hylkää sen sinne, niin siitä maksetaan rahaa, eli 50-100 euroa muistaakseni. Riippuu tietysti vähän auton koosta ja yleistä kunnosta. Et niinku, se puoli meillä on hyvin Carringtonissa hallussa, että ajoneuvoja löytyy. No sitten tietysti kun me saadaan sähköt sinne niin ihan niin kuin verkkovirtana periaatteessa, ei tarvitse agreilla pahemmin tuottaa, niin esimerkiksi club-pusut ja tämmöiset, mihin me ollaan panostettu, eli näkyy tässä meidän hihamerkissäkin, niin
siellä pystytään esimerkiksi äänentoistoa laittaa enempi ja siis yleisesti ottaen Karikto on vähän enemmän semmoinen tapahtuma, että siellä tavallaan ne pelaajat tekee sen pelin, että meillä ei hirveästi ole se osa-aika arppaa loppupeleissä siihen pelin lopputulokseen tai siihen, että mitä mieltä porukka on siitä, koska jos siinä alettaisiin liikaa mikroorganisoimaan, niin ei siitä tulisi yhtään mitään. Et meillä on edelleen hirveän vähän järkkäreitä niin näissä hommissa, niin sen puolesta se Karikto, niin se nyt nähdään sitten, että kyllä niin kuin ihan hyvät odotukset on ja ilmoittautumisia on tullut todella paljon nyt, että kohta alkaa olla täynnä sekin, mutta alue on aivan mielettömän siisti, että siitä ei pääse kyllä mihinkään. Se on ihan totta. Joo. Miten sitten just kun sanoit, että teillä on vähän organisaatio loppuun lopuksi, niin aiheuttaako se ongelmia tai onko jotain muita semmosia, sanoit myös tästä huollon logistiikasta, että vesi, sähkö, niin poispäin, niin mitä muita tämmöisiä ongelmia onko järjestää isoja pelejä, missä on 100 pelaajaa, 200 pelaajaa? Jaa, mitä muita ongelmia? No mä en sanoisi minkään ongelmia, mutta haasteita ehkä siinä mielessä, että esimerkiksi ryhmäkilpailussa meillä oli haasteena saada vettä sinne. Ei löytynyt yhtään mistä, yöaikaa etenkään. Sitten keksittiin, että mennään 24HAB sieltä hakemaan vettä. No kyllähän se onnistui. Sotkus käytiin kanssa. Samoin sähkö, tämmöset. Sähköä saadaan sillä, kun kaadetaan Hagriin bensaa ja nykästään käyntiin, mutta jokainen alue vähän tuo omat haasteet. Täällä Vihtijärvellä niitä sillä tavalla ei niinku ihan hirveetä ole, mutta tietysti sähkön tuottaminen polttoaineella on aika kallista. Että se on niinku rahallinen haaste, mikä taas on kyllä pelimaksuissa, mutta ei täällä ihan hirveästi sähköä tarvitse käyttöön. Joo. Sitten teillä on ollut nyt ainakin uudet nettisivut tuli ja samalla myös mainostitte uusien puuhamiesten hakemista, että haette sellaisia. Miksi kannattaisi liittyä EHASAan organisaatioon? No ehkä siinä on semmoinen, että jos haluaa tavallaan, tai sanotaanko näin, että jos hallitsee semmosia vähän isompia kokonaisuuksia ja pysyy niinku hommat hallussa ja tykkää järjestää pelejä, sillä tavalla on hyviä ideoita ja ehkä semmoista vähän toimeliaisuuttakin, niin kyllä mä sanon, että ilman muuta papereita sisään vaan, että mitä me tarjotaan työkalut siihen ja hirveän hyvät mahdollisuudet suorittaa tai toteuttaa itseään. Et esimerkiksi tääkin yöpeli, missä nyt ollaan, niin tämähän lähti ihan Sebun ideasta, että hän lähti itse sitä vetämään ja täällä sitä ollaan nyt. Et siinä mielessä niin kyllä, no meillä on isoja projekteja ensi vuonna, sitä seuraavan vuonna tulos, mitä ollaan vähän maisteltu. Et se on semmosia projekteja, mitkä vaatii ihan helkkaristi sitä niin miesvoimaa sinne. Ja jossain määrin ehkä joskus tulevaisuudessa, kun järjestetään isompia pelejä, niin kuin oikeasti isompia pelejä, niin siihen voi tulla mukaan vielä semmoinen jonkinnäköinen järjestämispalkkio. Mutta se ei ole se, minkä takia täällä kukaan näitä hommia tekee, vaan ihan puhtaasti siitä että pääsee tekemään järjestää pelejä. Täyttää sitä tyhjää aukkoa, mitä täällä Suomessa kenessä näille on, niin, niin en mä tiedä, mennään niin päivä kerrallaan, katsotaan mitä tästä tulee. Jopa haastattelija on rekrytoitu jo tähän kauheaseen organisaatioon liittymään. Joo, siitä vielä, että just sanoit, että ensi vuonna. Tuleeko ensi vuonna yhtä paljon pelejä kuin tänä vuonna vai vähemmän vai onko kaikki vielä salaista? No sen verran varmaan tässä voisi uskalla luvata, että Ilveskalliolla järjestetään jotain. Ehkä 2 kertaa. Sitä ei, no se on niin, riippuu ihan valtiosta, että miten siellä menee nuo ajankohdat, että me ollaan aika lailla sen mukaan joudutaan mennä, mutta Jämsässä varmaan vedetään joku sunnuntaipeli. Et sinänsä esimerkiksi tää nyt tuleva Carrington on sinänsä haastava, kun se on viikonloppu yli, niin Jämsä paintball kun järjestää aktiivisesti, sillä on niinku toiminta, se on yritys, sen ainoa tehtävä on tehdä voittoa. Niin se on vähän nihkeä heille siitä, että kun me viedään tavallaan koko viikonloppu sieltä, niin se myös maksaa aika paljon meille. Niin sen takia pyritään näihin sunnuntaipeleihin, joku on sitäkin ihmetellyt, miksi on sunnuntaisin siellä Jämsässä yleensä. Mut kyllä ensi vuonna on tulossa paljon settiä ja ollaan vähän maiskuteltu semmoista isompaakin tapahtumaa. Isompaa tapahtumaa tuolla varsinkin Ilveskallion seudulla, missä on niinku isot alueet ja muuten, mihin on sit niinku vähän enemmän noita ajoneuvoja. Semmonen ehkä K18 Conquest voisi olla semmonen hyvä. Sitten vähän enemmän siihen niinku sitä ryhmäjakoa ja semmoista toimintaa. Et yksikin mahdollisuus, mitä ollaan mietitty, että jos järjestää Ilveskalliolla, niin saadaan siihen enemmän sitä reserviläisleimaa ja ehkä myös kertausvuorokausia, niin semmoista. Semmoinen on ihan mahdollista, mutta ei olla vielä sitä sen enempää suunniteltu. Joo. Jes, kiitoksia puolestani. Äijät saa meikäläiseltä tämmösiä Iredin patchin, ei ole vielä myynnissä, mutta saatte jo etukäteen itseänsä. Joudutte sen nyt jakamaan. Vaihtokaupassa saat tällaisen kiinalaisen Made in China, mikä on vähän
Vähän on värit mennyt pieleen siinä, mutta Ei se mitään. eihän niitä roskiinkaan kehtaa heittää. Ei niin niitä roskinkaan kehtaa heittää. Ei. tämmönen vaihtokauppa. Niin. Yes. Mut joo, kiitoksia haastattelijalle ja me ollaan mukana iReady-projekteissa siinä määrin kun pystytään ja varmasti sinne suuntaan lähdössä taas tulee jotain tarpeita, mitä varmaan tässä nyt tuleekin tulevien kuukausien aikana. Että niistä sitten lisää myöhemmin, kun saadaan vähän mustaa valkoisella. Niin. Kyllä. Kiitoksia. Mennään. Yes, kiitoksia kaikille ja me jatketaan Vihtijärveltä. Morjes.